sulla on 10 sekkoa aikaa tilata mun kanava ja laittaa tykkäys tälle videolle, niin silloin sä oot turvassa tältä Herobrinilta. Älä ota riskiä, vaan tilaa mun kanava ja laita tykkäys tälle videolle. Noni, eli morvaa kaikille, se Höge täällä. Tervetuloa taas kerran uuden Höge vastaa Herobrin jakson pariin. Tosiaan tässä jaksossa mä tuun näyttämään teille pari erittäin pelottavaa yllätystä ja salaisuutta, mitä mä löysin, mitä Herobrin on tänne meidän karttaan ehtinyt jo näin lyhyessä ajassa tehdä. Ja tähän videon alkuun mulla on teille pikkuinen tarjous. Jättäkää te tykkäys tälle videolle ja tilatkaa mun kanava, niin te saatte multa vastatarjouksena erittäin mahtavan Höge vastaa Herobrin jakson. Eli tilatkaa kanava, tykätkää videosta, jos ette vielä sitä ole tehnyt, ja lähdetään tsekkaamaan, että mitä kaikkea mahtavaa tää jakso pitää sisällään. Ja kattokaa muuten tää video ihan loppuun asti, koska tän videon lopussa saattaa tapahtua jotain aika uskomatonta, eli kattokaa ihmeessä tää video ihan loppuun asti. Ja heti kun me spämnättiin tänne meidän maailmaan uudelleen, tuolla Herobrin kattelemassa, se on jo nyt tehnyt tänne ihan sikan näitä Herobrinin markkereita. Ja mitäs mä näenkään tuolla pidemmällä? Kattokaa mitä tuolla on. Tuolla on Herobrinin se bunkeri ja sen bunkerin alku. Ei vitsi, me ollaan kyllä pahassa pinteessä. Oh-oh. Et voi levätä nyt, lähistellään hirviöitä. Voi vitsi, Herobrin, tuus tänne, mä tapan sut ja mä menen nukkumaan sen jälkeen yön pois. Tuus tänne. Missä oikein meni? Siellä se menee. Tuu tänne sieltä. Se on se builder vielä kaiken lisäksi. No niin, ja nyt käydään nukkumassa tää yö pois tästä ja mennään tsekkaamaan, että mitä kaikkea täältä oikein löytyy. Toi, että Herobrin on tekemässä tuota bunkkeria tuonne meidän lähelle, ei kyllä lupaa hyvää. Se on erittäin huono merkki, koska viimeksi kun se bunkkeri valmistuu, niin se toi mukanaan todella paljon kaikkea todella pahaa ja todella epämukavaa meidän kannalta. Eli tosiaan tuli paljon enemmän Herobrinia, tuli kaikki ansoja enemmän tänne ja kaikkea muuta. Käydään myöhemmin tässä jaksossa tsekkaamassa toi Alexin ja Steven base tuolla kauempana. Tai selviytymisalue, mikä ikinä onkaan. Ja sit sen jälkeen mietitään, että mitä me voitais tehdä semmonen maanalainen käytävä sieltä tänne asti. Katsotaan, onko se edes mahdollista. Ja tosiaan täällä, niin kuin te varmaan viime jaksossa näitte ja sitä edellisessä, niin täältä on ihan sikana enemmän Herobrinia. Mitä ihmettä ne oikein juonii täällä? Mitä ne oikein tekee täällä? Kattokaa, kuinka paljon niitä oli tossa. Näittekö te ne kaikki juokset on johonkin piiloon? Mutta tässä oli tosiaan tää kyltti, you scared. Tähän on ilmestynyt uusi Herobrin, tommonen kivipatsas. Herobrin statue, tai Statue of Herobrin. Mitä ihmettä. Mä tarvin kyllä jostain hiiltä, että mä voin tehdä mulle soihtuja, koska mä en tonne mä en oo menossa ilman soihtuja, koska jos mä ollaan pimeässä, niin Herobrin vaan hyökkää meidän päälle ihan suoraan. Se ei todellakaan ole hyvä idea. Me tarvitaan kyllä lisää jostain hiiltä. 2 ei riitä ihan. Ja musta tuntuu, että meidän pitää aika nopeasti alkaa tekemään sitä meidän muuria tänne ympärille, koska niin kuin te varmaan näette, niin Herobrin on tehnyt tähän 1, 2, 3, ainakin 3, 4, 5, ainakin 5 tai 6 kappaletta tommosia merkkejä, joiden avulla se voi merkkaa tämän alueen. Ja se tietää nyt tasan tarkkaan, missä me asutaan. Tuolla on lisää, 3 lisää, 4 lisää tollasta. Se on tehnyt ainakin 10 tommosta merkkiä yhteensä. Meidän on pakko viimeistään seuraavan parin jakson aikana aloittaa se muurin tekeminen, että me voidaan suojautua Herobrinilta, koska toi, että se on tehnyt näin paljon tänne ympärillä näitä erilaisia merkkejä ja kaikkea ansoja ja kaikkea mahdollista, niin se ei todellakaan lupaa hyvää ja se tulee vaikeuttaa meidän reissua todella paljon. Jos me aletaan jossain vaiheessa päästä käsiksi siihen viimeisimpään ja vaikeimpaan Herobrinin alttariin, mikä pitää tuhota. Okei, kattokaa. Tästä mä teille aikaisemmin puhuin. Täällä on ihan sikan näitä kylttejä lisää ja sen lisäksi täällä on myös tämmösiä uusia näitä Herobrinin tekemiä käytäviä. Ja mä just puhuin teille mun mielestä viime jaksossa siitä, että nämä käytävät, kun nämä on näin lähellä meidän basea, niin nämä on todella vaarallisia, koska jos nämä käytävät alkaa niinku liittymään meidän baseen ja niinku menee suoraan meidän basein alta, niin se meinaa sitä, että Herobrinilla on suora pääsy meidän baseen. Se ei yleensä voi jostain syystä mennä suoraan niinku vaan kävelleen sinne baseen, kun se tietää, tai se luulee varmaan, että me ollaan se sisällä, mutta näiden käytävien avulla Herobrin voi silleen salaisesti ja ilman, että me huomataan, niin käydä meidän baseissä. Ja sen takia on erittäin tärkeää, että me päästään eroon näistä käytävistä. Mitä se näissä lukee? Se on... Okei, mitä tossa oikein lukee? Tossa on niinku tommoset enchant-tekstiä, mitä on niissä enchant täällä lumouspöydissä. Tossa on kyllä todella outo teksti. Mä en tiedä, mitä toi edes meinaa. Onko toi niinku jotain ihan hölynpölyä, mutta se on aika creepy. Ja jos toi meinaa jotain pahaa, niin me ollaan kyllä pulassa, sen mä voin sanoa teille. Mä en tiedä, mitä toi meinaa, mutta jos se meinaa jotain oikeasti pahaa, niin me ollaan pulassa, sen verran mä voin sanoa teille. Mutta joo,
Otetaan tässä meille vähän hiiltä, ei voidaan tähän lisää soittua, koska soihdut loppuu kesken ja me ei haluta jäädä tänne Herobrinein luolaan todellakaan ilman mitään valonlähdettä, koska sillä Herobrine voi hyökkää meidän päälle ja tehdä yllätyshyökkäyksen ja sit me ollaan kyllä ihan dead sen jälkeen. Elikkä sitä me ei haluta tapahtuvan. Se ei saa tapahtua. Tehdään lisää soihtuja tosta ainakin, no 2 kappaletta ainakin alkuun ja meillä on kumminkin puuta vielä vähän, joten voitais tehdä lisää tosta. Soihdut ei kumminkaan saa loppu kesken, muuten me ollaan pinteessä. 42 soihtuu, okei. Okay. Ja mihin tää käytävä niinku johtaa? Okei, okay, se loppuu tohon. Mutta onks täällä jossain lisää käytäviä? Tuolla on yksi käytävä kannas. Voi ei, niitä on ihan hirveän paljon tässä ympärillä. Tää on kyllä tosi... Taas yksi käytävä. Tässä on toinen käytävä. Tää on kyllä tosi paha juttu, että niitä on näin paljon meidän base ympärillä. Meidän on pakko nyt äkkiä hankkia meille rautatavarat. Vähintään rautatavarat, koska muuten ilman armoreita me ei todellakaan voida voittaa Herobrine, jos se tekee jonkun yllätyshyökkäyksen ja väijyttää meidät täällä. Tää on kyllä todella paha. Niitä on ihan hirveästi niitä käytäviä täällä. Tota noin, mä en tiedä, että mihin mun kannattais mennä seuraavaksi, koska musta tuntuu, että Herobrine on väijymässä. Te varmasti näitte kaikki sen, kun mä alunperin tulin tänne luolaan, niin tota... Siellä alussa ne Herobrinet juoksi kaikki tänne päin, tänne syvemmälle tätä kaivosta, tätä luolaa, joten musta tuntuu, että ne on vieläkin jossain täällä väijymässä. Että onks tää ihan hirveän hyvä idea mennä tänne keskellä tätä luolaa ihan yksin tai tonne syvemmälle? Ei ehkä, mutta otetaan se riski kumminkin, koska me halutaan vähän materiaalia lisää. Ja ehkä me voitaisiin jopa löytää timanttia. Katsotaan miten käy. Mä toivon, että Herobrine ei nyt hyökkää mun kimppuun täällä, kun me ollaan ihan yksin. Mun pitää kyllä koko ajan olla varovainen, koska... Mä en koskaan voi tietää, että mistä Herobrine seuraavaksi yllättää meidät. Tuolla ei varmaan ole mitään, vai onko? Käydään katsomassa. Okei, tää jatkuu ihan hirveän pitkälle tää luola, sen mä ainakin tiiän. Joo, tää jatkuu tosi pitkälle. Me voitais käydä nopea katsomasta ja sitten kun täällä on näitä soihtuja ympärillä, niin... tää on ehkä vähän turvallisempi liikkuu täällä. Ainakin täällä on rautaa. Rautaa aika paljon, voitais ottaa... Ai! Se oli Herobrinein lepakko, mitä ihmettä, vitsi mä säikähdin. Jos toi olisi ollut Herobrine Warrior, niin se olisi kyllä tuhonnut meidät ihan satanalla, koska meillä ei oo kunnon armoreita vielä. Tota noin, mun muistaakseni, että jossain täällä luolastossa pitäisi olla timanttia totta kai, mutta mä en muista ihan tarkalleen, että missä kohti. Kun mä muistan silloin viime tallennuksessa, mä menin tänne ja mä otin täältä tai löysin täältä tosi paljon timantteja. Mut ongelma on se, että mä en muista tarkalleen, että missä kohti ne timantit on. Toi vesi pitää kyllä tukkia tosta, se on ihan tiellä koko ajan. Tos lisää rautaa, kiitos. Tos oli mun mielestä myös kultaa ja nyt toivotaan, että Herobrine ei tuu tänne. Voisko toi vesi loppuu kohta? Mitä ihmettä? Toi vesi vaan niinku jatkuu ja jatkuu, vaikka mä oon jo tukkinut sen. Nopeesti nyt. Ei mulla koko päivä aikaa odottaa tässä, kun Herobrine on mun peräs koko ajan. Vitsi kun mä en nyt muista. Mä en muista yhtään nyt, että missä kaikkialla sitä timanttia oli. Voitteko sitten käydä joku katsomassa? Joku teistä voisi tehdä mulle palveluksen ja käydä katsomassa jonkun niistä vanhoista Herobrine-jaksoista. Ja katsomassa, että missä kohti tätä luolaa oli timantteja ainakin viime kerralla. Niin sit me voitais käyttää sitä niinku hyödyksiä, koittaa löytää timantteja samasta paikasta. Nyt jos Herobrine hyökkää tuolta takaa mun kimppuun, niin mä oon kyllä todella pahassa pulassa. Täällä vois ehkä olla... voisko tuolla olla? Käydään katsomassa. Mä haluan nyt sitä timanttia mahdollisimman nopeasti, että me voidaan puolustautua Herobrinein vastaan mahdollisimman tehokkaasti. Käydään katsomassa, jos tuolla olisi timanttia. Tuo ainakin johtaa johonkin, sen mä näen, mutta onko siellä timantteja, se on asia erikseen. Redstone täällä ainakin on ja skeleton. Timanttia, let's go, yes! Löydettiin timanttia. Yes! Creeperi, oi. Nyt me ollaan pahassa pulassa, nyt pitää äkkiä helttiä latautua uudestaan. Mut jes, me löydettiin timanttia. Mä olin ihan 100% varma, että jossain täällä kaivoksessa on timanttia tai täällä luolastos siis. Kuinka paljon tässä oikein timanttia? Ainakin 4. 5 kappaletta, yes, let's go. 5 timanttia tosta noin. Me tultiin hakemaan timantteja, me löydettiin timantteja ja meidän tehtävä on nyt suoritettu. Se oli niin helppoa ja täällä on taas lisää näitä käytäviä, voi ei. Ei. Set play Herobrine Warrior. Mun pitää lataa helttejäkin jossain vaiheessa. Mun on pakko lataa helttejä tässä välissä. Oh oh.
Herobrine Warrior, se tiesi, että me tultiin hakemaan timantteja, mutta se ei näköjään ehtinyt väijyttää meitä sittenkään. Ei, me kuoltiin sille! Ei vitsi, mä unohdin blokkaa tossa oikeassa kohdassa, voi vitsi. Nyt me ollaan kyllä pahas pinteessä, meidän pitää äkkiä käydä hakemaan tavarat uudestaan. Herobrine yritti tehdä just tota, se yritti meitä väijyttää siellä, kun me oltiin siellä luolastossa, mutta se ei onnistunut ekalla kertaa siinä, mutta kumminkin se sen miekka tekee niin älyttömästi vahinkoa. Mä en taaskaan näe mitään, musta on 3 erilaista efektiä, mä en niinku näe yhtään mitään. Pahoinvointi, sokeus ja nälkä. Voihan vitsi, me ei nähdä kyllä nyt niinku mitään täällä. Me ollaan niinku ihan... Siis kattokaa, tää tunneli on niin creepy, kun ei näe mitään eteensä. Toi on oikeasti niin creepy. Mihin me voidaan edes mennä täällä? 2 helttiä, mä en näe mitään. Mä oon niinku ihan täällä. Okei, mistäköhän päin me tultiin? Vitsi kun... Me taidettiin tulla täältä, tai täältä me mentiin sinne, joo. Täältä me taidettiin mennä sinne. Joo, tää on se oikea reitti ainakin. Meillä on 2,5 elämäpistettä, joten nyt ei ole varaa alkaa pelleilemään. Ei, tostakin otti vahinkoa, ei ole oikeasti todellista. Ja Herobrine Warrior on vieläkin oottamassa siellä, joten meidän chanssit selviytyä tosta ei oo mikään paras. Vai onko se täällä enää? Ei. Vai onko? Mä en tiedä. Äkkiä pakoon. Äkkiä pitää ottaa noin armorit päälle, noni. Ja sit ruokaa äkkiä siitä. Okei, me selvittiin ainakin tosta, mutta me tarvitaan kilpiäkkiä tosta, no niin. Meillä on kilpi ainakin tosta nytten, meillä on miakka, hyvä. Mutta tää ei todellakaan oo se paikka, mihin mä haluin jäädä nytte. Kypärä päähän siitä. Mihinköhän se Herobrine meni? Se oli täällä, mutta se sit katosi johonkin. Mä luulin, että se olisi jäänyt väijyttämään meitä tänne, mutta se ei näköjään sit jäänytkään. No, ei se mua haittaa, mutta mä luulin, että Herobrine oli vähän viisaampi näköjään. Sit tuli taas creeperi. Ei. Pois täältä. Ui, vitsi, siinä on zombikin. Ei, ja siellä on Herobrinekin. Ei, niitä tulee koko ajan lisää vaan. Jes. Tapettiin se. Oh-oh. Ainakin se räjähti pois siitä, hyvä. Ja nyt me tarvitaan jostain... Vielä vähän lisää timantteja, niin sitten me voidaan lähteä pois täältä kaivoksesta. Vähän lisää timantteja, jos löytyisi jostain, niin se olisi erittäin kivaa. Tosta ainakin lisää noita soihtuja voitaisiin tehdä noin 39 soihtuja, mutta ne kalpu heti taas kesken. Tää on kyllä ihan super iso tää kai. Jes, lisää timanttia! Mutta älä sano, että siinä on oikeasti vaan yksi timantti. Musta tuntuu, että tossa on käynyt silleen, että tossa oli enemmän timantteja, mutta toi Herobrinen tyhmä käytävä tai toi on poistanut osan niistä timanteista. Ei vitsi, jos niin on käynyt. Tai sit se on ehkä vaan vienyt ne itse. Musta tuntuu, että mä en saanut niitä lapiseijäs täältä alusta, vai sainko? Joo, en tietenkään saanut. Nyt ne ainakin on mulla. 62 kappaletta lapislasulia. Tai lasuriittia. Katsotaan, onks täällä jossain lisää. Kyllä tää varmasti on lisää vielä timantteja jossain. Mä tiedän sen. Mä oon ihan varma siitä. Jes, lisää vaan timanttia koko ajan. Me ollaan rikkaita oikeasti kohta. Paljon meillä on timantteja nyt? 10. 12. 12 timanttia yhdellä reissulla. Mä muistelin, että täällä on oikeasti aika paljon timantteja täällä luolastossa. Mä muistin sen, koska mä oon pelannut tätä täysin samaa seedia ennenkin. Ja mä oletin, että luolastoja nää on ja lisää timantteja. Onks tää todellista enää? Niin mä oletin siis, että nämä samanlaisissa paikoissa nämä timantit kuin siinä viime tallennuksessa. Ja itse asiassa näköjään onkin. Tai ainakin osittain samassa paikassa. Ei! Se yksi timantti ei saa mennä laavaan! Menikö se laavaan? Ei se mennyt laavaan. Huh. Jos toi olisi mennyt laavaan, niin se olisi oikeasti tosi tyhmää. Mut se ei ihan mennyt laavaan. Huh. Meillä on 18 timanttia. Me saadaan ihan kohta täydet armorit tehtyä. Ja miakkaa ja kaikkea mahdollista kivaa. Nyt menee erittäin hyvin. Mut nyt me ei vaan saada... Ei vaan saada tätä chinksaa sille, että me nyt kuollaan. Ei voida liian kauan olla täällä, koska jos Herobrine nyt... Ja lisää timantteja! Oh my god! Paljon meillä on nyt timantteja tämän jälkeen? Meillä on joku 16, eikö se oo? Eiku 26 siis. 26 pitäisi olla. Joo, 26. Yes. Oh my god. Ja täällä on taas tämmönen kyltti. You scared. No en kyllä pelkää tällä hetkellä. Mulla on niin paljon timantteja,
että jos Herobrine tulee tänne, niin mä tuun tuhoamaan sen. Paitsi että noissa pitää vielä tehdä armoreja ja semmosia, ei ne ole pelkillä timanteilta itessään mitään. Much later. Ja siellä on Herobrine, et tuu laittaa sitä efektiä muhun. Kiitos. Mä en jaksa tuota sokeusefektiä koko ajan. Muutenkaan näe mitään oikeasti täällä, kun Herobrine on koko ajan ympärillä. Mut joo, saatiin otettu 26 timanttia tuolta kaivoksesta talteen. Saatiin rautaa, kultaa, kaikkea mahdollista. Nyt on erittäin hyvät chanssit oikeasti alkaa miettimään semmoista strategiaa, miten me voidaan tuhota ja päihittää Herobrine ihan lopullisesti. Joo, tosta pystyy tehdä yhden kurset diamondin. Ja kun me saadaan vähän lisää kurset dustia, me voidaan tehdä toinen kirottu timantti. Ja kun me ollaan saatu tehty kirotun timantin miekka kahdella kirotulla timantilla, ja sit me saadaan lumattua se, niin sen jälkeen me ollaan oikeesti pysäyttämättömiä. Sen jälkeen Herobrine ei voi tehdä mitään meille. Ja jos Herobrine siinä vaiheessa tietää, mikä on hänelle itselleen parasta, niin Herobrine kyllä lähtee juoksemaan ihan toiseen suuntaan, kun me tullaan paikalle. Mä peitän tämän kaiken tästä nyt pois. Ja toivottavasti se hidastaa ainakin vähän sitä Herobrinen rakentamista. Noin. Toivottavasti toi hidastaa ainakin vähän sitä Herobrinen rakentamista. Tehän noin. Nyt, jos Herobrine vähän hidastuisi tosta, niin se olisi erittäin hyvä. Toivotaan, että toi hidastaa ainakin ihan edes vähäsen sitä. Mutta joo, tää Herobrine-jakso alkaa nyt olemaan tässä. Kiitos todella paljon kaikille tämän videon katsojille. Jos katsot video ihan loppuun asti, niin käy nyt kommentoimassa kommentteihin Herobrine, niin mä tuun tykkäämään sun kommentista. Ja 10 ensimmäistä teistä, jotka kommentoi tonne kommentteihin Herobrine ja jättää tykkäyksen tälle videolle, niin mä tilaan teidän kanavat. Eli käykää ihmeessä tykkäämässä videoista ja kommentoikaa Herobrine. Ja jos te ette vielä oo, niin käykää tähän väliin liittymässä mun Discord-kanavalle. Linkki löytyy videon kuvauksesta ja kommenteista. Ja käykää myös totta kai seuraamassa mun Instagram, missä nimellä d.hogstrom. Mä tuun seuraamaan myös takas 10 ensimmäistä seuraajaa Instagramin puolella. Eli käykää nopeasti seuraamassa mun Instagramissa nimellä d.hogstrom. Pitäis löytyä sillä, tai jos kirjoittais ne hakuun vaan höge. Molemmat löytää mun profiilin. Ja tosiaan me nähdään seuraavan videon parissa, joka tulee luultavasti huomenna. Mut siinä asiassa mun elikkä högen puolesta. Morjes!